Minä olen Niilo Muotka ja asuinpaikka on Muonion kunta. Minä olen syntynyt tuommoisessa pienessä pienviljelijätilan perheessä ja olen siinä kotitöitä teheskellyt jonkun verran, mutta pääasiassa on ansio töissä aivan sinne sotatoimiin lähtemisen saakka. Minä menin suorittamaan varusmiespalvelusta talvisodan aikana helmikuun puolivälissä ja siitä se jatkoi sitten. Siitä jatkuu sitten välirauhan ajan ja jatkosodan ja kotiutuminen tapahtui vasta 44 marraskuussa. Ja silloin kun rintamalle lähettiin, oli jo useamman kuukauden ajan ollut komppanian asealiupseerina. Minut määrättiin asealiupseerin tehtäviin ja olen jälkeenpäin ajatellut, että se oli loppujen lopuksi melkoinen vastuu, mikä nuorelle pojalle annettiin. Sillä oli vastuu sen, tai hänen hoidossa, tai minun hoidossa oli komppaniaan kaikki ase- ja räjähdysaineet. Niitä oli todella paljon, oli räjähteitä siellä asevaraston suojissa ja mulla oli niin kuin vastuu siitä, mutta sitten melko pian kun lähdettiin sotaan, niin meidät marssitettiin Sallan kunnan Hautajärven kylään, joka on Sallan kunnan eteläisin kylä, aivan lähellä Kuusamon rajaa. Ja sieltä lähdettiin sitten niin kuin suoraan rajaa kohti. Ja silloin meitä muutamia, tai sanoisin, että kaksi nuorta alikersanttia meni mä komppanian päällikölle puhumaan, että emmekö me pääsisi tuonne kiväärijoukkueeseen. Että tunsin olevani omasta mielestäni toisarvoisessa tehtävässä, mä olen komppanian asemikkona, niin kuin sanottiin, ja tämä kaveri oli muussa huoltotehtävässä. Ja menin mä komppanian päällikölle puhumaan, että emmekö me pääsisi vähän niin oikeisiin sotahommiin. Ja hän katteli, hän oli talvisodan käynyt mies, hän oli Kollajoella ollut sotaajan. Ja hän katteli meitä vähän niin kuin pitkään ja kysyi, että mistä se tämmöinen ajatus tuli, että te haluatte päästä varsinaiseen kiväärijoukkueeseen. Niin me sanoimme, että eihän tämä sota tule kestämään kuin muutaman kuukauden, että me haluaisimme olla siellä, missä tehdään ruumiita eikä vain peitetä niitä. Kun valtakunnan raja ylitettiin ensimmäinen päivä heinäkuuta, tämä Moskovan rauhan raja, se oli muistaakseni kello 2 yöllä, niin taisi olla 7. päivä heinäkuuta, kun olimme sitten ensimmäisen kerran vihollisen kanssa kosketuksissa niin paljon, että esimerkiksi minun joukkueenjohtaja kaatui siinä. Ja olin silloin ryhmänjohtajana, silloin määrättiin sitten joukkueen varajohtajaksi ja ryhmänjohtajaksi tuli joku toinen poika. Ja siitä tämä homma sitten jatkuu. Ja sotahan alkoi tämän minun sodan aikaisen joukko-osaston, josta tuli jalkaväkirykmentti 12, niin se aloitti sodan täällä Sallan suunnalla. Ja sieltä meidät siirrettiin lokakuun lopulla Kiestinkiin, Kuusamon kautta Kiestinkiin. Ja sieltä meidät siirrettiin sitten vuoden 1942 syksyllä syys-lokakuun vaihteessa ensinnä Nurmekseen koulutettavaksi, lepuutettavaksi ja täydennettäväksi. Ja sieltä siirrettiin 43. Joo, sieltä siirrettiin Äänisjärven rantavarmistukseen ja sieltä muutaman kuukauden kuluttua Maaselän kannakselle sitten tänne, joka on Äänisjärven ja Äänisjärvestä pohjoiseen päin. Ja siellä oltiin Vienan kanavalla sitten asemissa niin pitkään, että kesäkuussa, kun alkoi tämä jatkosodan loppurynnistys, eli tämä vihollisen suurhyökkäys alkoi, niin silloin meidät siirrettiin sieltä Karjalan kannakselle. No se oli, niin kuin sanoin, se oli silloin heinäkuun 7. päivä, se oli ensimmäinen taistelukokemus, ja siinä meitä
siinä meiltä kaatui niin kuin ensimmäiset miehet. Kyllä se vähän tuntui siltä, että ei tämä tainnutkaan olla niin mukavaa tämä läpimarssi, niin kuin oli ehkä kuviteltu, että siinä helteisenä kesäpäivänä, kun ruutin kärry haisi ilmassa ja vielä kun joutuu vähän kantamaan sitä kuollutta miestä ja haavoittuneitakin siirtämään, niin se sanotaan nyt se lämpimän veren löyhkä, niin se ei ollut oikein mukava. Ja kyllä siinä niin kuin tuli mieleen, että ehkä tästä sitten nyt ei tullut niin mukavaa kuin oli kuviteltu, mutta se oli sitä aikaa ja me tiesimme, että meidän on tehtävä se, mitä käsketään. Näin meidät sitten siirrettiin vähitellen marssien autokuljetuksiin ja niin marssien ja autokuljetuksiin niin Kuusamon kautta Kiestinkiin ja sitten meillä alkoi tämä varsinainen läpimurtotaistelu, niin kuin sitä on nimitetty, marraskuun ensimmäinen päivä aamu varhaisella. Ja meidät vähitellen siirrettiin sitten lähemmäksi hyökkäyksen lähtöaluetta ja ei sitä niin kuin salailtukaan. Se tehtiin selväksi, että meillä on hyökkäys eellä ja uskalla väittää, että ei pojat nukkuneet kyllä. Ei kyllä. Sen verran se veti hiljaiseksi kyllä ja teltassa kuului vain, että siellä kukin käänsi kylkeä ja ähki ja jotakin hiljaa koitti sanoa kaverille, mutta ei se ollut niin kuin nukkumista. Ja aamulla, kun komppania lähetti, tuliko se nyt puoli tuntia ennemmin ehkä herättämään, niin kyllä siellä kaikki kuuli jo heti, että jaa, nyt lähetti juoksee kangasta pitkin, niin nyt saahan nousta. Ja teltta oli kasassa ja koossa jo paljon ennen varsinaista määräaikaa. No kaverit oli hiljaisia, ei siinä paljon keskusteltu, mutta työ tehtiin kuitenkin niin kuin oli käsky. Ja pikkuhiljaa siirryttiin vain sinne hyökkäyksen lähtökohtaan ja kun tämä tykistön isku oli päättynyt, niin silloin kuulu vaihteli eteenpäin. Niin sitä lähettiin.